Larin. Bunlar Mahat. Hey, se cabe.
kaveri lähtee, se oikein huuttaa. Kummalta puolelta saari, niin puolustat sitä pelaajaa. Niin. Maalin puolelta aina. Mene vaan sinne. Ja siellä on. Yes. Yksi, yksi. Kimmo! Loistava kesä. 2-0. 2-1.
Oi, vielä, jees! Jees, on se siellä. Ei, on. Neljä yksi. On ne näköjään 40 minuuttiin erä. Ihan edestä, kun sulla ei hittää. On vielä. Ai, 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 ai. Ui, vielä vähän ruhoa eteen. Helppoa syöttöjä ainakin antaa tollasii. Ai ai ai, ja ei ollut. Kyllä se täältä pitkä näytti, että se ponkkasi. 4-2. Kukkukoppi vaan. Niin. 4-2. Eli paskalla siellä vessassa sitten. Sitten oli reikki veritys ja sisälle vissä juotui. Niin.
Tämmöset poppi tulee olemaan. Kaikki oli ennen kuutta hereillä, sitten oli katsonut, miksi siellä on aasumia pieniä. Tuossa oli mennyt reikille ulos, oli nähnyt, että sitten tuttien valvoidessa joku äijä, joka menee autoon ja lähtee normaalisti kaikki takakotettiin. Ja sitten ajali auton siellä ollut vähän matkaa perässä. Se oli mennyt sinne yleisparkkiin. Ai, ai, ai. Älä sitten pure sitä. Oi nyt. Vähän repii kädestä, ei paljon. Me oltiin sitten, no se oli se eka vuosi, meillä oli karsissa. Nyt. Me pidettiin sit sarjaa. Ai. Hyvin meni sitten. Oi. Okei. Ne oli nyt voittanut vissiin. Ja nyt on 4-0. Joo. Puistamäkillä eilen pelissä. Mistä sä otti se kortti? Tufi just sanoi, että ne on saanut ihan hyviä vahvistuksia silleen. Antoiko se äskeinen kortti? Se oli siitä se törkki. Niin, on ihan selkeä. Se on vaihtunut. Kyllä. Ihan hyvä tilanne. Niin. Joo, missä? Missä? Joo. Tää nähä. Kyllä sen taas huomasin paikat kesken, kun olin maailman niin oot sä kentällä yhtään. Mennään! Joo. Toisaalta on siinä mennyt vähän kentällä. Mä katsoinkin tuossa. Eteenpäin mieluun. Alle! Heitä vaan, ettei pääse laittaa. Mikäs? Vaan se ei huoli siinä pallon kanssa. Mikä se? Jäläillä. Vähän tuli sille. Nilkoillehan se tuli. Vähän se tuli, joo. Mikäs tän nimi oli? Kävitkö sä kans sen vadassa? Hämistyt mä lähdin. Siellä on 5-2. No more, like.
No niin. Onneksi syötti vääksi. Viis kolme. Oi, hyvä oli. Oh, vielä vaan. Kulma. Sitten. Lekka. Jes, lisää vähän aurin. Niin sulle ei ole edes sukkia. No ei mulla jalas. Nakit on aivan umpia. Toivottavasti aurinko paastaa veskaa silmään. Oi, miksei sen vetänyt päälle? Ei, mitä potta se oli? Vähän karkas. Muutama peli rappeli. Nyt, jes, ui.
jonkunlainen paikka. No ole. Nyt. On. Ei oo. Hyvä kuva. Ja koko, nyt te kaadatte koko systeemi. Oi. Nyt. Joo, siinä on edestakaiset vaihdot vielä. Tai ei ole mitään kaikki pelaa juttuja. Sen takia toi Jerekin oli vaan toi kympi. Tälleen meikäläisen mielestä, kun pelaa 90. Niin. Tai sitten sillä lailla on myös tämä junnun. Lähde ajossa nyt se sun. Nyt Jimi. Hyvä aurinko, tuli. Mulla kyllä siis näpit on aivan jää. Meidän kuku on tyttöjä pois. Pois vaan, pois vaan. Nyt pois. Oi. Tää ne oli, joo ei tohon tarvi. Se katsoi, että tarkasti meni. Niin. Ei me. Vapari. Kyllä se välillä
Kyllä tää se pahaa, kerran. Tämä on semmoinen sulauksia. Noniin. 5-3.